Ja huomenta, huomenta. No morjesta. No niin. Ei mitään. Mikä lörikki? Täällä on Juhanil hyvät tilat, puitteet on kunnossa. Koska nämä nyt on valmistu, just nämä uudet tilat? Lokakuun alusta. Niin, niin tuoreet tilat. Joo. Vanhat oli vähän pienet, ja, mut nyt otettiin tilaa reippaammin. Nyt päästään reinaamaan kunnolla jo. Voi voi, millain mun käy. Ei mitään, aloitellaan hoitoja. Morjesta vaan. Olen Markus Laine, pahomiesurheilija. Mulla on tässä 10-vuotiskausi käynnistymässä ja aikaisempi tausta on, olen maratonari, sieltä voimanostoa ja sitten tähän pahomiestouhuun. Tänä vuonna MM-kilpailut pitäisi olla Suomessa. Toivon mukaan korona ei nosta päätään enempää. Nyt sitten tänä vuonna olen saanut sieltä, että tuli tieto, että saisin niinku suora paikka sinne MM-kisoihin. Niin sieltä tuli vähän niin kuin, että vanhat meriitit toimii siihen, että näyttöihin, että näytöt riittää. Että mullahan on tosiaan, kun tullut se 2016 tuli se MMHP silloin aikanaan ja 2017 voitti se maailmanmestaruuden ja sitten 2018 tuli MM-pronssiin. 2019 olikin sitten silloin, kun se hauisjänne meni poikki ja siitä toivuttiin, mutta silloinkin päästiin Intia MM-kisoihin. Ja siellä oli sitten se viides sija sillä valmistautumisella. Niin voisi sanoa sillä lailla, että ollut niin tosi, on tässä tuuriikin ollut matkassa ja kaikki on mennyt hyvin. Mutta kyllä tässä silti paljon töitä joutuu tekemään, jos haluaa niin pyrkiä samoihin sijoituksiin. Joo, eli nyt ollaan tulossa Power-tiimillä treenaamaan. Mulla on ollut tässä 7 viikkoa nyt sairaslomaa takana ja kättä kuntoutettu sinä aikana ja tarkoitus aloittaa nyt noita lajitreenejä. Yhtään osaa sanoa vielä, missä mennään niiden kanssa, painojen kanssa, mutta mennään hypistelee. Kyllä siellä kaikkea kivaa on, niin pääsette näkemään, että missä kunnossa sitä ollaan ja mistä kunto alkaa nyt sitten sinne MM-kisoihin. Mä rupean olemaan tässä valmis. Voitais sitten mennä tuon salipuolelle vähän alkulämmittelyyn ennen kuin ruvetaan reenaamaan. Soutamaan. Tää on ollut hyvä liike, kun tää on niin monipuolinen, että saa jalat ja kädet kaikki töihin. Niin pistää sen kanssa vähän. Mä teen näissä alkulämmöissä sillä lailla usein, että tuo kilometrin verran soutuu, sen jälkeen vähän venytyksiä ja vähän vattoi, sitten ruvetaan reenaa. Täällä oikeastaan mun lajiharjoittelu tapahtuu. Tää on ainoa paikka, missä on mahdollisuus treenata näin monipuolisesti näitä lajeja. Samoja löytyy täältä, mitä meillä kisoissa tulee olemaan. Pikkasen niin kuin näkee, niin on kankeeta. Mut kyllä se tässä toivoo. Varsinkin omilla valmennettavilla ja niille, niin painota sitä liikkuvuutta, että sitä ei ole koskaan liikaa. Ja sitä lihashuoltoa täytyisi tehdä. Ja ne on erikseen niillä vielä laitettu treeniohjelmia, koska niitä kuuluu huoltaa. Niin se on vähän just semmoista, että se on aina helppo sanoa. Itekin sen laiminlyö joka kerta, vaikka tiedostaa, kuin tärkeää se on. Mut kyllä tässä nyt sit, kun paikkoja on hajonnut niin paljon vuosia aikana, niin oppinut ja huomaa sen merkityksen, että kun vähän viittiin siihen panostaa, niin taas pystyy tosi pitkään pysyä ehjänä. Tietysti aina voi sattua jotain. Ruvetaan kasaamaan paikkaa tosta. Niin. Oh.
ruvetaan pikkuhiljaa, sitten tästä menee ylöspäin. Liikkuu, niin laitetaan lisää. Täällä 10-tuumaisella tukilla, niin mulla on 135 kiloa. On niinku mun kautta aikojen ennätys sillä. Ja nyt siinä on 100 kiloa. Lähdetään nousemaan siitä taas ylöspäin ja katsotaan, missä menee tämänhetkinen kunto. Yes. Yes. Ihan tyytyväinen tohon, että vähän pelkäsin sitä, että saako siellä perässä 100 kilolla mitään, mutta 120 nyt OK2, ja tästä on nyt sitten ihan miesmuistia ihan älyttömästi aikaa, kun on viimeksi tehnyt, että olisiko tässä mennyt puolen vuotta ainakin, niin tosi hyvä malli. Et kun sen tietää nyt, kun sitä pääsee tekemään ja lähtemään, niin se tulee menee siitä eteenpäin. Tää on semmonen tämä päivä 125. Jos se tulee, mä oon tosi tyytyväinen. Jos se ei tuu, vähän harmittaa, mutta sit se täytyy ottaa seuraavan reenin pois. Vähän kämmenet hikoilee, niin magnesiumi. Jes, parempi. Hyvä. Tuossa kun kääntää sen kanssa yli, niin mulla ei tahdo tuo nahka kestää siinä. Ja samaten tuo sormi, kun täytyisi saada sillä puristus, niin se vähän meinaa lipsahtaa. Mutta tuo on nyt vielä kuorma semmonen, että pystyy vielä taittamaan sen. Se riittää tähän lajiin. Mä pudottelen painoja siitä ja mä teen yhden setin sit vielä köykäisemmällä palauttava. Ja sen jälkeen mennään tuolla merimestelinen ja sitten seuraavaksi tätä suoraan. Niin kuin mä olen sanonut, niin tää ei ole mitään välineurheilua, mutta 3 kengät löytyy repusta. Me käytetään, just jos on jotain rekanvetoakin laino tai renkaan kääntö, jossain semmonen, että on huono pito, niin sit kiipeilykengät toimii myös siinä. Niin se on 3 pari kenkiä mukana, kun lähdetään johonkin. Et kiva laji, tätä on alkanut silloin alkuun tekemään, niin se hieroo mukavasti ton niskaan ja varsinkin sitten kun raudat rupee olemaan 300 plus. Siinä oli sitten 185. Olisi joskus hienoa olla niin ammattilainen, että olisi omat levynvaihtajat täällä ja ne kantaisi. Taisi vaan treenata. Väliin tuntuu, tämä on niin raskaampaa rajat näitä tasoja. Mutta onneksi sit just kun porukalla ollaan reenaamassa, niin sit pystyy näitä jakamaan. Ei tarvitse itseä kaikki rajata.
ikävä kyllä välineet näkeekin sitten, että joku on käynyt reenaamassa ja se on jättänyt kaikki levälle ja se toinen joutuu siivoilemaan niitä jälkiä, mutta sen verran täytyy jättää aina paukkuja, että saa ne kaikki siivottu omat jälkensä, kun täällä ei ole äiti siivoamassa. Mullahan on ollut tässä lajissa ongelma, varmaan poikii sieltä mun juoksutaustasta, että on ollut semmonen loikkia. Mä oon loikkinut pitkiä askelia. Ja tässähän on sitten, kun kuorma kasvaa ja otat pitkää askelta, niin siitä tulee huteraa. Ja se, kun kuorma kasvaa, niin ei taho päästä etenemään sen kanssa. Eli tämä menee helpoiten, kun pientä askelta ja tikkausta vaan nopeasti. Lyödään lisää kuormaa ja katsotaan, kuinka hyvin se tänään sitten rullas. Tässä tulee seinä tietysti jäkkiä vastaan, että sitä ei kauaa tarvitse kantaa, niin sitten alkaa olla jalat sen verran tapoilla. Niin. Mutta saadaan nyt ainakin startti tälle. Ja nyt on sitten tässä karsintakisassa, mihin olen seuraavaksi ajatellut meneväni, niin siellä oli nousevalla kuormalla. Eli tavallaan mennään 10 metriä ja sitten kuorma nousee koko ajan. Niin kauan kunnes sitten vaan porukkaa putoaa pois. Meille niin höyhensarjalaisilla alle 90 kilosilla, niin kyllä se on usein ollut siinä 70-30 siinä välillä, mitä se kuorma on ollut. Niin mennään nyt sitten ainakin niihin kisapainoihin ja katsotaan, miten se siellä liikkuu. Nopeutta pystytään sitten tekemään jälkeenpäin, mutta haetaan nyt vähän, missä se menee. Niin kuin huomaa, niin nyt se alkaa hidastumaan selvästi, kun kuorma kasvaa. Mutta se liikkuu vielä ja nyt ei ole vielä vyötäkään ollut tukemassa, että pystyy keskivartalossa tuntuu pitoja olevaa. Pystyy sen pitämään, niin lyödään taas vähän lisää, katsotaan. Jos on vaikka väsynyt vähän reeneistä tai jotenkin, ettei ei niinku syty, mutta usein mä käytän sitä varsinkin kisoissa. Niin mulla on ammoniakki. Mä otan siitä, niin se on aika... Se on tietysti laimennettu, mutta se on vähän stydimpää, mitä jos ajan esimerkiksi just noissa väriaineissa tai niissä. Se kyllä hyvin potkaisee, että jos on jotain muita ajatuksia, niin siitä kun uskaisee, niin se on muutama sekunnin ihan pimennus ja sit lähtee. Niin mä otan sitä vähän, niin saadaan... Siinä on tuo 3.30 nyt seuraava, niin... Yes. Yes. Torniossa olisi sitten heinäkuun lopulla tosiaan kisat. Ja se olisi yksi karsintakilpailuista muun muassa, mikä vissi ainakin näyttäytymässä. Ja muutenkin aina hienosti järjestetty kisat ja kiva käydä poikkeamassa ja katsoa kilpakavereita. Niin hakee sieltä sitten vähän sitä kuntoa ja tatsia ja katsoa, onko musta enää kilpalavoille. Sormi näyttää nyt tosi huonolta vieläkin, mutta toivotaan, että siitä jonkunnäköinen tulee ja harjoitukset jatkuu. Mutta ei mitään, on tosi hienoa ja nyt ruvetaan ottaa YouTube haltuun ja te rupeatte seuraamaan meikäläisen treeniä ja matkaa. Te olette mukana mestarin matkassa.